vauhti oikein nopea, ajaa aukeaa, 3, vasen nopea miinus pyöree apex, 71, oikee eri, aja, heti lyhyt vasen, jarru 2, oikein nopea miinus pyöree, 3, lyhyt oikein vasen helppo pyöreeks, älä. Ja huomio, jarru oikein loiva 2. Vasen nopea risteys, älä soralle. Vasen nopea risteys soralle, älä 4. Pitkä oikein helppo keskeltä 100. Oikein helppo aja. Heti vasen helppo yli keskeltä 7 ylös. Heti vasen helppo yli keskeltä 7 ylös. Pirun pitkä oikein täys yli sisältä. Lopussa keskeltä jarru 5. Vasen eri miinus sisältä pyöreet. Vasen eri miinus sisältä pyöreet. Pitkä 5. Pirun pitkä oikee eri, keskeltä lopussa kirraa ja vasen K pyöree. Ja vasen K pyöree. 101. Lyhyt oikee vasen sisältä. Heti pitkä oikee eri miinussa ja 51. Jarru, lyhyt oikee 3, vasen K, älä. Vasen K, älä. 4. Hae oikee K, miinus sälä. Ja vasen loivaa ja 7. Vasen eri plus plus, aja. Heti, lyhyt oikee helppo sisältä. Ja vasen helppo pidä. Heti pitkä oikein helppo miinus keskeltä sisältä pyöreiksi ja vasen helppo aja. Ja vasen helppo aja 51. Lyhyt vasen eri plus aja yli mene 7. Vasen nopea plus risteys. Vasen nopea plus risteys ja oikein eri 4. Lyhyt vasen oikee eri sisältä pitkä ja vasen eri sisältä pitkä 71, vasen eri sisältä pitkä 71. Huomio, vasen loiva, aja, sidon, nyppy oikein laita 3, vasen eri miinussa ja vasen eri miinussa ja lyhyt oikee 3, vasen eri ja heti oikee vasen eri miinus sisältä. Ja oikee K heittää sumpuun 4. Oikee K heittää sumpuun 4. Vasen eri plus keskeltä ja 4. Huomio, oikee vasen loiva yli. Älä jarru 4 ja alas. Oikee nopee miinus pyöree. 150. Oikee loiva yli. 2 sisältä 4. Vasen eri plus plus yli keskeltä sisältä ja yli. Ja lyhyt oikee helppo 5. Lyhyt oikee ja vasen eri plus plus sisältä yli 4. Lyhyt oikee eri sisältä mene heti. Vasen oikee helppo 5. Huomio, lyhyt vasen 2. Pitkä oikee nopee pyöree. Pitkä oikee nopee pyöree ja vasen helppo aja 4. Hae vasen eri plus plus keskeltä. Ja lyhyt oikee helppo älä. 5. Lyhyt vasen pieni.
pitkä oikee eriaja. Lyhyt vasen, pitkä oikee eriaja ja pitkä vasen, koaja, savi, 4. Hae oikee, helppoa ja yli, 5. Lyhyt oikee ja vasen eri plus, aja menee yli. Heti pitkä oikee loiva yli. 3, vasen ko. Vähän tökkäs kiveen. Joo, mut nyt oli niinku mukavempaa jo.